Glenn Frey ja Route 66. Tanssiminen on viime aikoina tosiaan ollut taas kovasti esillä, ja kun Lahdesta etsii tanssiseuraa, niin esiin putkahtaa muun muassa Jam and Roll. Ja Jam and Rollin hallituksen puheenjohtaja Sini Vilja, hyvää iltapäivää. No hyvää iltapäivää. Ja nyt kun tanssista puhutaan taas kerran ja tanssii tähtien kanssa pyörii telkkarissa, niin näkyykö tämmöinen tanssien esiin nostaminen teillä heti siinä, että ihmiset ovat entistä kiinnostuneimpia oppimaan tanssimaan? No kyllä se minun mielestä näkyy, että meillä on aika hyvässä nousussa ollut ja hyvin kasvanut harrastajamäärä. Että on huomattavasti enemmän kuin esimerkiksi viime vuonna, jos vertaa että siihen. Että on ihan paljonkin löytynyt uusia tanssiharrastajia, mikä on hirveän hienoa. Ja teillä sitten erikoisalaa, vähän niin kuin nimikin jo viittaa, ovat nämä rock- ja swing-tanssit, tai rockin swing-tanssit. Miten se nyt sanotaan? Mistä tansseista? No, siellähän on useampaa eri lajia löytyy, että ne on kaikki tämmöisiä vapaasti vietäviä paritansseja. Ja no varmaan kuuluisimmat on lindy hoppi, boogie woogie, rockabilly, mikä on hirveän suosittua esimerkiksi Nastolan alueella, kun on näitä rockabilifestareita ja muuta. Kuinka ollakaan. Kuinka ollakaan kyseinen tanssi on niin kuin sinne. No sitten löytyy ruotsalaista bugia ja sitten suomalaista puskua, mikä on sen kanssa rock and swing tanssi. No sitten löytyy vähän harvinaisempia West Coast swingia, palpoa. Niitä on hyvin monia lajeja on olemassa, että mitä menee tähän genreen. Ja nämä nyt kaikki, mitä luettelin, niin on semmoisia, mitä meiltä löytyy. Niin, jos sitä ajatellaan musiikillisesti rock'n'rollia ja rockabilia, niin jokainen musiikinharrastaja kyllä tietää, mitä eroa niillä on. Mutta kun puhutaan rock'n'roll ja rockabilly-tansseista, niin minkälaisia eroja niiden välillä sitten voidaan selittää olevan? No, lindy hoppi, boogie woogie, palpoa, niin ne menee varmaan hyvin paljon saman tyyliseen, esimerkiksi Elviksen musiikkiin, vastaavaan rockin musiikkiin. Rockabilly-musiikki on pikkusen erilaista, kun niissä hyvin pitkälti samat tahdit on ja vähän samantyylistä laskentarytmiä on. Mutta sitten esimerkiksi ruotsalainen boogie, niin se menee 4x4 tahtiseen musiikkiin, että se nyt voi olla sitten ihan mitä tahansa, missä on 4 tahtia. Että se ei välttämättä tarvitse olla juuri rock'n'rolliksi ajateltua musiikkia. Ja fuskuksi taas käy joku nopeampi foxi esimerkiksi. Että tällaisia eroja. Eli nämä kaikki vähän niin kuin toistensa päällekkäin ja allekkäin ja sivuttain yhteen meneviä. Niin, nimenomaan. Niin kuvioissa kuin vähän askeleissa, että kaikki on hyvin liippaa lähellä toisiaan. Ja tästä tulee heti ekana mieleen se, että nyt kun puhutaan näistä vauhdikkaista vähän niin kuin vanhaan rockiin pohjautuvista tansseista, niin tässä olisi sitten vähän myöskin tämmöistä 50-60-luvun nostalgiaa ilmassa. Kyllä, ihan totta, että ne on semmoisia hyvinkin vauhdikkaita ja hienon näköisiä. Ja monet ihan senkin takia lähtee, että kun ne on sen verran erikoista ja hyvän näköistä ja tanssillisesti kaunista, niin ne on niin kuin, ja varmaan hyvin paljonkin 50-60-lukua on kaikissa lajeissa. Onko nämä nyt niitä tansseja, missä pääsee, jos oikein pitkälle haluaa mennä, niin pääsee menemään jopa vähän akrobatian puolelle? No joo, muutamissa. Sittenhän on olemassa ihan rock'n'rolli, mikä on taas oikein enemmän niin kuin semmoista akrobatiaa. Että se on taas sitten ihan erilaista verrattuna näihin boogie-woogiin ja näihin, mutta kyllä niissäkin tietynlaista akrobatiaa on. Että vähän vähemmän kuin tässä rock'n'rollissa on. Ja sitten tietysti kun puhutaan tanssista, niin tanssi on myöskin urheilua, se on myöskin liikuntaa. Käykö teillä paljon semmoisia ihmisiä, jotka harrastavat tätä tanssia vähän niin kuin kuntoilumuotona? Paljonkin. Ja nämähän on myös kilpailulajeja. Eli näissä pystyy kilpailemaan näissä lajeissa. Ja meillähän on Lahteen tulossa marraskuussa kisat. Joo. Eli lajeista. Niin ja siellä voi sitten, jos ei vielä tiedä tai ole kiinnostunut, niin sinne voi tulla ainakin katsomaan, että kiinnostaisiko tämmöinen tanssiminen. Nimenomaan, ja siellä on Suomen huippu on kyllä ihan varmasti näkyvillä, että kaikesta lajeisen luokan parhaat löytyy tavalta. Selvä, kiitos Sini Vilja, ja ei muuta kuin oikein paljon intoa ja lisää uusia harrastajia mukaan Jam and Rolliin. Teillä on aika paljon nyt näitä kursseja ja harrastusmahdollisuuksia, paikkoja Lahden seudulla, että jos haluaa tämän jutun perusteella tulla sitten harrastamaan teidän kanssanne tanssia, niin missä se onnistuu parhaiten? No Villähteellä alkaa
uusia kursseja. Sitten Ahtialassa alkaa alkeisjatkoa Pukista sunnuntaina 21.10. Et meillä on nyt vähän pätkitty näitä kursseja niin, että useammalle päivälle ja useammassa paikkakunnassa. Ja melkein parhaiten ne löytyy meidän nettisivuilta ne ajat ja paikat. Ja sitä kautta myös pääsee suoraan ilmoittautumaan tai sitten ihan tulee paikan päälle sinne kursseille. Ja onhan meillä sitten muutakin tapahtumaa, mistä voi sitten kysellä, että myös näistä lajeista. Kiitos Sini-Vilja ja oikein hauskaa tanssisyksyä. Joo, kiitoksia. Lahden radio. Radio Suomi.